Tässä tää olisi nyt sitten terassiryhmä. Siinä on se riippalehtikuusi ja laitoin vähän katetta tuohon juurelle ja sitten käpiökataja ja sininataja toi. Ihana suklaakosmos. Aika kiva ilta. Ihan pikkasen ripottaa vettä, mutta pulut huutelee. Marjapensaita en kerennyt leikkoa näitä herukoita. Siellä on jotain, mitä pitäisi ottaa. Ottaa vanhoja pois, mutta kyllä sinne tulee muutama marja. Täällä kynttilät kukkii. Aune on täällä. Aunesta näkee, että alaoksia on käynyt hoitamassa toi puutarhuri. Apulaispuutarhuri. Mutta on paljon kukkia. Paljon on aunessa kukkia. On putonnut pullaan. Aukee ihan just. Tää on jännä tää koristeomena. Tää on nyt tehnyt joka toinen vuosi sen, että tää ei kuki, vaan tulee suoraan lehdellä. Ja joka toinen vuosi on kukkinut. Sitten taas tää uusi. Tämä uusi, mitä tämä apulaispuutarhuri on myös hoitanut. Niin täällä on kukki.